Ja sitten ollaan sunnuntaipäivää jo siinä vaiheessa pyörittänyt, että SM, eli Suomen mestaruus kriketti-finaali miehissä on lähtemässä käyntiin ja finaaliin pelaamaan Samuli Bluesista Marko Kantele ja Petri Korte. Jaha, me pääsemme täällä katsomaan ja vastustajaksi finaaliin tervetuloa Villys DC:stä Ulf Seder, Vesa Nuutinen. Sunnuntaipäivää täällä Hosakos Hotel Vantaalla pari SM mennään. Ja kirjurina tänään kriketti-finaali. Harvinaista kyllä toimii Marko Lokkinen. Eli krikettifinaali. Ja 6 kylmää ja sitten peli käy. Blues vastaan Villys DC, ei mitään yllätyksiä. Ainakaan suuria. Marko Kantele, Petri Korte ja Ulf Seder, Vesa Nuutinen. Kaikki tiedetään ja tunnetaan koviksi sekä singeli että pari pelaajiksi. Ja tuossa äsken semifinaalissa Samuli voitti Casablancan, Janin ja Teemun, niin ainakin Maken sanojen mukaan osuvat niin hyvin, että aivan sama kuka olisi ollut vastaus, niin voitto olisi tullut. Että eivät edes osanneet heittää singeleitä. Ulf ja Vesa taas voittivat Backydartsin semifinaalissa, Janne Kiiski, Markku Kinnunen. Kylmiä vielä heitellään. Eikä siinä kohta lähdetä hakemaan aloittajaa. Kriketti parempi 5 siis finaalin pelimuoto. Nyt menee keskelle. Siinä Make kirjurille eli Marko Lokkiselle muistuttaa tästä. Ja eihän se ole keskellä. Mennessä lähteä hakemaan tikkaa, muisteli PDC-sääntöjä. No eipä sekään ole, mutta taitaa olla lähempänä. Kyllä vaan, eli Villys aloittaa. Ja hyvä alku Uffella siinä 20, 4 osumaa ja vielä 19,3. Se jossain kohtaa aamulla taisi olla Himanka DC vastassa pojilla, Villyksen pojilla siis, niin Honkala Risto totesi, että vaikka meitä oli 3 yhtä vastaan, niin Uffe voitti silti, eli luultavasti Nuutinen ei ollut siinä pelissä osunut kauhean hyvin. Mutta nyt tulee riplaa hänellekin. Huono heitto Kallella. Vain 1 osuma. Vahvasti on Villys viemässä tätä ekaa lekiä. Ja sieltä vielä tripla. Aika epätoivoiselta näyttää Samulin tilanne tällä hetkellä tähän lekiin. Make lähtee keskeltä. 2 osumaa kasassa. Viimeinen meni ohi, meni 17, mutta siitä ei ole hyötyä. 19 olisi ollut hiukan hyötyä. Se olisi lipsahtanut sille puolelle. Nuutinen saa siinä 1,15. Nyt saa Samuli hyvin pisteitä. Kalle heittää aivan erinomaisesti tuonne keskelle, eli 100 pinnaa. Nyt Uffen pitää heittää pisteitä jostain, varmaan 20. Ei hän lähtee hakemaan tuota keskustaa kiinni syystä tai toisesta. Joikalla tikalla, no, sillä on oma taktiikkansa.
pisteitä tulee. Nyt tilanne on tasan. Tästä voi teoriassa tulla tasapeli. Tasapelin sattuessahan leki aina uusitaan ja siinä on se sama aloittaja, joka siinä olisi ollut. Se ikään kuin mitätöidään koko leki ja pelaajat pelaavat sen uudestaan. Niitä aina välillä sattuu kriketissä, kun jos pisteet ovat tasan ja molemmilla kaikki täynnä, niin sehän on silloin tasapeliä. Siinä ei sitten muu auta. Sieltä tuli tuurilla pisteitä. Heittääkö nyt 15 varmaan päälle kiinni? Kyllä vaan. Tuli juuri sen verran pisteitä, että nyt sitä tasapeliä ei enää voi tulla. Mutta kovin paljon on Samulilla auki, vaikka Kalle tuohon keskustaan nyt hyvin osuisikin. Ja 3 osumaa jälleen ja 75 pinnaa. Nyt pitää heittää 60, niin sitten se on siinä. Ei osu riplaan. Vielä on Samulilla hiuksen hieno mahdollisuus, mutta kiinnihän sitä ei 3 tikalla saa, kun siellä on 5 sektoria auki. Nyt on enää 4. Viimeisellä oli vähän tommonen turhautuneen miehen heitto. Ei sieltä nyt hirveästi tarvitse pisteitä saada. Ja siinähän se oli. Ensimmäinen leki Villykselle. Näin tilanne 1-0 Sievin kerholle ja Samuli Blues aloittaa tämän toisen. Ja hyvin lähtee Makelta 5 osumaa 20, eli heti pistetili myöskin auki. Hyvin löytää Nuutinen sieltä, saa 57 pinnaa ja vielä 20 kiinni. Näin Villys siirtyy hiuksen hienon johtoon. Toki Samulilla heittovuoro ja tällä vuorolla taas mahdollisuus siirtyä johtoon. Miten sitten osuu? Jättää kaikki viimeisen kortin varaan. Eikä riitä, mutta aika tasatahtia mennään. Nyt Uffelta loistava 5-4. Kallella sillä 3 osumaa 17. Tässä kun krikettiä heitellään, niin tuo taulu on tuossa, tai tuo kamera on kiinteästi tuossa, eli sitä ei tarvitse lähteä siirtelemään. Täällä alkaa olla vähän ruuhkaa täällä meidän selostusosastolla.
Kallelta hyvä heitto siihen kohtaan, näin Samuli on taas tässä lekissä mukana. Villys toki hiuksen hienosti tätä vie. Nuutinen hakee sieltä 15 pois ja sitten varmaan yksi keskelle, mutta ei osu. Tuliko 17 mitään säkäpisteitä? Ei tullut. Kanteleilla tuo 18 tuolta uupuu ja sitten 16 ja keskustaa sitä pisteitä. Ensimmäinen tikka menee ohi. Uffella tulee sektorivirhe. Näin hekään eivät tätä pääse vielä lopettamaan. Viimeinen tikka oli hyvä. Kallella sinne ilmeisesti 3 kertaa 16 riittäisi legivoittoon. Kaksi osumaa kasassa. Ja kolmaskin tulee näin. Tilanne 1-1. Hyvin lähtee nyt Uffelta kolmas leki liikkeelle. Täydellinen heitto, 3 sektoria kiinni. Make ei oikein tiedä, miten tähän vastata. Nyt ei ainakaan tiedä enää mitä vastata. Päätti heittää sitten keskelle, se oli vähän tollanen. Uffe pisti vähän niin kuin luukurkkuun tuolla ekalla heitolla. Ja Nuutinen nappaa sieltä vielä pisteitä. Kahdeksan tikkaahan on minimimäärä, mihin krikettilekin voi lopettaa, eli kaikki nuo 6 sektoria ensin täyteen ja sitten 2 silmää, silloin tulee se 25 pinnaa, koska pisteitähän täytyy olla, jotta leki on poikki, niin sillä lailla sen voi lopettaa. Tämä leki on kyllä jo käytännössä villyksen. Aikamoisia mahdottomuuksia pitäisi Samulin poikien vielä esittää. Sitten heittääkö keskelle vai heittääkö jostain pisteitä? Itse keskelle heittäisin, mutta no, en ainakaan ripla vitosta hoi. 60 hän haki tietysti siinä. Kalle heittää keskustan kiinni ja yrittää vielä 20 kiinni, mutta ei saa. Näin Villyksellä ja Uffella siis pitäisi saada keskusta täyteen ja riittävästi pisteitä. Enää se ei onnistu. Keskusta voi toki tulla täyteen, niin se tuleekin. Näin Samulilla 4 sektoria edelleen auki, eli tällä heittovuorolla ei voi lopettaa. Mäkin on vaan heitettävä noita mahdollisimman hyviä ja toivottavaa, että Nuutinen mokaisi. Nyt näin ihan tarkkaan tuota pistemäärää, monta osumaa tarvitaan. Ilmeisesti tuo nyt sitten riitti. Eli 2-1 Villykselle, Samulin lähtö. Viimeisellä saa sieltä triplan, eli saadaan vähän pisteitäkin kehiin. Uffe lähtee perässä tuonne 20.
sieltä kiinni. Pisteitä ei toki tule, eli Samulilla siinä mielessä pieni etu, mutta Villyksellä 2 sektoria kiinni. Tää on vähän tämmönen fiilispeli, että mihin tykkää pelaaja heittää, mitä hän lähtee hakemaan, niin se on aika paljon usein fiiliksestä kiinni. Siinä ei nyt kauhean hyvää heittoa tullut. Siellä on tuo 5-4, mutta ei tainnut muuta olla, ei ollut. Siinä ehkä Samulilla nyt olisi pieni sauma päästä pelin mukaan, mutta se vaatii kyllä osumia. Nyt taisi tripla tulla, mutta se oli vähän niin kuin myöhäistä. 17 olisi ehkä tripla kelvannut paremmin. Tilanne aika tasan. Taitaa olla ripla 2 tuo. Nyt ainakin Samulilla on erinomainen tilaisuus päästä tähän mukaan. Parilla triplalla nousisi ehdottomasti suosikiksi tässä legissä. Sieltä tulee 1, eli sieltä tulee pisteitä. Pisteitähän se Kalle heittää. se on Kallen tavaramerkki. Heittää pisteitä 102 eli 119. Plus sitten vanhat pisteet, oliko siellä 20 eli 139 pinnaa. Nuutinen pistää sitten 5-4 pisteitä. Ei tässä olekaan kovin suuria pistemääriä vielä ollut. Varmaan 126 pinnaa. Kyllä vaan. Nyt Makelle hyvä osuma sieltä. Se on vikaripla, mitä heittää viimeisellä. Päätti heittää 17 täyttä. Nyt meni vika... Ei. Vaan siis 17 pistettä. Anteeksi. Sehän oli Villyksellä auki tuo 17. Tasaista peliä mennään tällä hetkellä. Nuutinen saa hyvin pisteitä tuolta 17 kiinni ja mitä viimeisellä yritti 15 kiinni. Yksi osuma kuitenkin, Villys siirtyy taas kärkipaikalle. Makelta vaaditaan nyt hyviä osumia 15, pari triplat toisi pisteitä. Ja tietysti se pitää ensin saada kiinni. Pisteitä tulee. 30 taitaa tulla pisteitä. Tasaisissa merkeissä edetään. Se on vikaripla. Se on oikea ripla. Se oli vähän sellainen varman päälle tuplaheitto ihan selvästi. Ei hakenut triplaa, mutta ei oikein tuplaakaan. Että Kalle miettii pitkään mitä tehdä. Pisteitä hän hakee, mutta toisella tikalla tulee epäonnistuminen ja nyt nuo sulat ovat Kallen heitolle erittäin pahasti tiellä. Kalle itse on meidän tiellämme
Ilmeistä päätellen ei oikein hyvin osunut. En nähnyt nyt sitten ollenkaan mitä sinne tuli. No tuossa se näkyy pisteissä, ei osunut kauhean hyvin. Viljuksella tässä nyt katkon paikka. Toinen sinne keskelle. Oi, tuli kumina. Tuli kumina siitä ylälangasta. Vielä on Samulilla pienet ohuet saumat. Ja hyvin make sinne osuu. Oi. Vika riploja heittää Uffe. Viimeisellä löytää 4-8, mutta tämä 2 eka, jos olisi ollut ensimmäinen tuo, niin sitten tämä peli olisi todennäköisesti ollut ohi, mutta vielä se ei sitä ole. Pari silmää ja tupla 16 taitaa riittää. Riittääkö peräti 3 osumaa? Yksi osuma ainakin keskellä. Oi, sektorivirhe. Olisiko 1 riittänyt? Kyllä. Se olisi riittänyt tasoituksi. Nyt Villys, sieltä tulee paljon pisteitä ja nyt keskeltä peli poikki. Jos vain osuu. Ja osuhan se. Siihen loppui, eli Villys TC ottaa parilla. Ja näin miesten krikettimestaruus on selvinnyt täällä Vantaalla Villykselle. Nuutinen, Ceder ja sitten saman tien palkintojen jakoon tästä krikettiosuudesta miesten osalta 3-4 sijoilla. Jani Haavisto